Terveys vaan kaikille, Tapio Snoro tässä taas ja nytten aloitetaanpa tämä jakso perinteiseen tapaan niin kuin ensimmäinenkin. Me olemme nyt aloitussivulla, jota kutsumme Talk Preaco Uvoateksi Spate, jos sanoin nimen väärin, mutta emme tiedä aina, että onko katsojat, jotka näkevät näitä videoita, niin tietoisia, että mikä tämä aloitussivu on. Joten jos haluatte tietää näistä haamoista, että mikä on homman nimi, niin mäpä kerran. Me teemme näistä 9 upeasta hahmosta 9 episodia. Olemme tehneet Scoutista, olemme tehneet Soldierista, olemme tehneet Pyrosta, olemme tehneet Demomanista ja nyt vuorossa onkin Heavy. Kuten näkyy, Heavy on aika badass, kun hänellä on konekivääri. Okei, meillä on tarkoituksena pelata jokaisessa jaksossa hahmojen klassikkoaseilla eli alkuperäisaseilla, joita he ovat käyttäneet ihan, tai joita sinä tulet käyttämään, kun itse pelaat tätä ensimmäistä kertaa. Jos, niin tämä tieto kiinnostaa, no se on todennäköisesti ilmiselvää, että jotenkin tiedätte tästä peistä, jos te olette kirjoittaneet tämän ja jotain muuta sen semmoista. Okei, pidemmittä puhetta. Mä kerron näistä aseista. Meillä on käytössämme 1 tason konekivääri, 1 tason haulikko, 1 tason nyrkit, sinänsä kun miettii nyrkkiä ei voisi luokitellakaan muuksi kuin 1 tasoiseksi. Sitten meillä on niin kuin vaatteina on alkeellinen sähkösydän, kivasti hieno rintanappi Heavy, ja sitten Kallosaaren Nalli, 31 tason hattu. Se on erittäin mielenkiintoista, että saan selittää tämän taas teille. Homman nimi on se, että me pelaamme hahmoilla, mutta emme vaiha näitä vaatteita, mitä me olemme laittaneet niille. Että kun pelaatte tätä peliä ensimmäistä kertaa, tulette huomaamaan, että ette menetä tässä paljon mitään. Mutta pidemmittä puhetta, aloitetaanpa tämän kertaan jakso siihen niin double cross servulla, jossa me tulemme tekemään kaikista muistakin hahmoista. Let's go! No niin, nyt menemme servu, jossa on 20 pelaa 24. Tästä tulee varmasti todella mielenkiintoisaa. Okei, let's go! Sitten vaan tämä mukava odotusvaihe. Alussa minun varmaan pitää kertoa vähän näistä meikäläisen pelisäännöistä pikkaisen. Niin homman nimi on se, että kun pelaamme niin tietynlaisella klassikolla, tai klassikkoaseella hahmolla, niin kuin nyt vuorossa Heavy, niin me pyrimme siihen, että jos löydämme Heavylle tarkoitetut aseet, me otamme ne käyttöön tämän pelin aikana. Ja sitten sen jälkeen niin, pitää mainita se, että jos me löydämme Heavy-aseen maasta ja voimme poimia se, emme ota sitä käyttöön. Ihan vaan reiluuden nimissä, että tää on ikään niin kuin alkuperäisesti oli, että ennen päivityksiä pelataan tätä peliä. Katsotaanpa, että mitä meillä täällä löytyy. Hello, Scout. Ja hän lähti pakoon, pahuus. Juuri kun ajattelin, että olisimme saaneet tyylikkään tapposuorituksen, ihan jees, sisti. Fuck! Pahuus Spy, kunaispy vieläpä. Tää on niin perusaloitus mulle. Heavy ei ole mikään maailman nopein tyyppi, ja tässä nähdään lopputulos. Meidän kokoonpano on yllättävän hyvää, mutta tietenkinhän meidän pitäisi päästä eliminoijana tuo sniper tuolta. Koska hän on aikamoinen uhka Spyn lisäksi. Toivottavasti se Spy ei vaan kämpi täällä jossain. Hyvä, hänet tapettiin. Okei, hyökkäyksen vaan. Haulikko Scout lähtee hyökkäykseen. Vaikka tämä onkin Heavy. Let's go, buddy. Hello! Ei tänään! Oh, me voitettiin jo! Tämäpä oli pikainen matsi. Paulus, sinä veet tapoon. Mä oisin ollut tappaa sen. Okei. Paulus, sä tapat kaikki! Toi ei oo reilua! Mä oisin tehnyt tauntin! Meidän tavoitteena on tehdä tauntti. No, nyt me vaihdettiin. Ei itse asiassa vaihdettu minnekään, me ollaan edelleen punaisilla. Vaikka tämä vaihtää ihan muuta. Puhut nyt blue teamiin. No enpä kuulu, minä tuin punaisten puolelle. Okei, let's go buddy, jälleen kerran. Toivotaan, että nyt tästä tulee vähän mielenkiintoisempi, että saisimme edes jonkinlaisia tappoja. Okay, what we have here? Nobody in here. Noin. Emme kyllä auttaneet edes tapossakaan, mutta se ei oo tärkeintä. Kuka vei salkun? Katsotaanpa nyt hetken. Hän ilmaantuu kohta. Scout. Koska meillä ei ole insinööriä, niin tästä tulee haasteellinen jakso, mutta toivotaan ainakin auttavasti, että pärjätään. Tuodu! Hyvä. Hetken, saatte samaa insinööriä, joka meillä oli aiemmin. Hello! Ei tänään, me viemme sut mukanamme. Bye bye! Me kuulemme aika kauniisti. No ainakin viemme hänet mukanamme. Sori, tein vahingossa pienen liikkeen ja painoin F1, jolloin kuvaus loppui hetkeksi, pieneksi hetkeksi. Goddammit. Äkkiä, juokse demamma, juokse! Minä tulen. Okei, kuten näkyy, Heavyllä on yllättävän hidasta liikkuu, niin sen takia mielellään tällä hahmolla pelaa ainakaan tavallisilla klassikkoaseistuksilla. Tällä, tai oikein pärjää näillä. Hello! Ainakin nyt avitimme tapossa. Täällä tulee... Paras tapa on auttaa ystäviäsi Heavyllä on tulittaa vastustajia kaukaa, jolloin vastustajat kärsivät paljon damagea. Jolloin he ovat paljon helpompia kohteita. Niin toisten hoidettaviksi. Taikka sitten itses ylipäätänsä. Okei, tästä tulee vaarallinen tästä peliä. Poudu! Jes, tämä menee hyvin! Hei, mitä? Hello! No me ei täytyy nyt alttitappaa, koska me tiedätte, että vihollinen hyökkää, tai meidän puolulaiset hyökkääpi. Katsotaanpa, että jos nyt saisimme aikaan jonkinlaisen tauttitapaa. Porukka lähtee pois. Ei kiva. No, minkäs teet? Nyt kun olemme tässä vaiheessa videota, niin minä voisin näyttää teille, että mitä tapahtuu, jos painamme niin Heavyn konekiväärin aikana G:tä. Söpöä. Niin sitä pitää Heavy. Anna hali. Sitten jos otamme tämän haulikon. Kakkoshäppä. Okei, mä puhuin tossa. Tää meni pieleen. Okei, mä kuolen. Nyt. Ja sitten kun otamme nyrkit, painamme G:tä. Kyllä. Katsotaanpa uudestaan. Tämä on tauntti, jolla me pyrimme tappamaan vastustajamme, jos meillä on mahdollisuus siihen. Toivotaan, että me saamme sellainen mahdollisuus jossain vaiheessa. Kuitenkaan ei saa, mutta minkäs teet? Vihollinen vei meidän salku, hello! Vihollinen on näköjään niin päässyt ylivoimaisesti voiton puolelle. Pahuus, me ei saa topettua ketään, hello! Etteikään pärjää minua. Okei, täällä on sentri, mutta mistäkään kohti? No missä kohti täällä on sentri? Varmaan tuolla jossain ylhäällä! Hello Pyro! Hello! Meidän ykkösvihollinen! Ei! Me kuollaan hyvästi ilman maailman katkevet. Tää on Pyrossa veemäistä Heavyllä. Kun yrität puosta veteen tai ottaa helaa, sä kuolet ennen sitä. Vinkkinäni on se, että koettakaa pysyä Heavyllä niin mahdollisimman lähellä healthbackkejä. Tai parempi. Hetkinen, me ollaan häviöllä puolella. Niin parempi vaihtoehto. Pyrkikää siihen, että jos saatte medikin mukana, jos pelaatte klassikolla, että huuatte medikkiä. Koska Heavyllä on aika vaikeeta päästä hyökkäykseen. Tietenkin teidän kannattaa ottaa huomioon pelaajien lukumäärä. Jos pelaajia on vähän, no problem. Okei, me kuoltiin. Me tullaan kuolemaan. Okei, menepä tänne. Tämä on surkein piilopaikka ikinä. Mua ei tapeta on kumma. Oho, mua ei tapetakaan. Tämähän meni hyvin, niin sitä pitää. Mutta tämä servu ei näytä olevan niin mielenkiintoista, että tässä tapahtuisi toimintaa, niin laitetaanpa kuulkaa seuraavaan servuun. Me saatiin tästä servusta 11 tappoa, 4 kuolemaa, 1 avustuksen ja 2 tuomista. Tämä on hyvä. Ja vahinkoa 1960. Mikäs siinä? Ei hassun päivi, niin sitä pitää. Okei, täällä ollaan tänään. Täällä on medikä, 3 scouttia, 1 soldier, pyro, spy ja sniper. No, Tästä ei tule välttämättä niin hyvää jaksoa, koska tämä porukka on aika klisee. Kappas vaihtui. No, soldierejä on nyt 2, mutta paljonpa se auttaa, kun ei ole ensinierejä. Sitten pääsemme seuraavaan asiaan. Jos näette, että puolellasi niin ei ole yhtään ensineeriä ja salkku on suojannut vihoiset vie sitä kaiken aikaa, muutu ensineeriksi jo heti roundin alussa. Eiku itse asiassa, jos huomaat, että salkku aletaan napata jatkuvalla syötöllä, harkitse muuttuasi, osaako puhua, niin ensineeriksi, koska ensineeristä on paljon hyötyä salkkion puolustamisessa ja tämä paikka kaipaa aina salkun puolustusta. Koska, ihan suoraan sanoen, jos ei oo ensineeriä salkkua puolustamassa, on sama kuin nakkaisit hanskat tiskiin, jos vihollinen on liian ylivoimainen. Hello, sniper, jaratea tänään vai? Nyrkkitappelu! Kyllä. Paate, mutta nyrkkiä pääset pakoon. Nyrkkini ovat minun vahvin aseni tällä hetkellä. Haulikon lisäksi ja hello! Pahuus! Epäreilu fightin D! Come on! Suos pitäis koota mut niinku mies ja mie. Kehtasit ampua minua. Tuon takia kannattaa myös olla välillä myös sniper. Koska snipereista on paljon hyötyä. Justiinsa tän takia, koska sniperit ampuu usein vihoiset alas sillalta todella helposti. Ja vaivattomasti. Okei, katsotaanpa kuka vei meidän salkkoja. Mitä kautta hän aikoo kuljettaa? Ei tätä kautta. Takaisin. Takaisin. Kappas. Oh my god. Oh my fucking god. Ei näin! Epäreilu matsi tulee taas. Oh my god! Me voitettiin teidät! Niistä pitää. Me ollaan hyvä tiimi. Olet oikeassa. Me ollaan hyvä tiimi. Me pysäytettiin heidät. Ton takia menikin kannattais keskittyä hiilaamiseen eikä ainoastaan tollasen pelleilyyn! Mä säpsähdin kun Spy tappoi mut. Puukotti selkää. Hetkinen! Engineer? Missä? Dispenser? Miks sä laitat sinne dispenserin ja laitat sentri sinne? Ei se puolusta salkkua! Salkku viedään! Väärää paikkaan laitoit sentri! Engineeripelaajien seuraava vinkki. Jos te laitatte olette engineerejä, laittakaa sentri sellaiseen paikkaan, jossa se puolustaa salkkua. Parhaiten, eli suoraan sinne spaceen. Koska se ei muuten suojaa yhtään. Me tullaan häviämään tämä, mutta ei se mitään. Katsotaan, jos seuraava raundi menee paremmin. No, ainakin meillä on ihan hauskaa. Äkkiä pakoon. Me annettiin kuva, että missä me ollaan. Äkkiä pakoon. Tästä tulee hauskaa. Please! Äkkiä pakoon! Ei näin! Me pois! Ei! Engineer! Et saa mua! Minä liikun like äkkiä katsele! Toi oli aika ninja. Mennetään. Mutta se ei riittää kuitenkaan estämään heitä tappaasta meitä. Hetkinen! Te 3 ette liiku! Miks ette liiku? Goddammit! Hetkinen! Tästä sai ajatuksen. Selitäänpä heitä! Älä kuitenkaan... Tai älkää tehkö niinku minä... vaan tehkää niinku minä sanon. Eli toisin sanoen, älkää missään nimessä työtäkö tiimiläisiä ne ulos, koska muuten vastustajanne saavat niinku lisää tappoja. Ja etenkin se on veemäistä, koska tiimiläisille ei oikeesti saisi tehdä näin. Mutta haluan nähdä, että tappaako kukaan tätä miestä. Kun mä editoin videota ekaan kerran, pelivideota, niin mä tein engineerin näin ja katsoin, että miten käypi. Katsotaan, tappaako Spy tuota. Please, Spy, tapa soldier. Please. Tappakaa soldier. Älkää nyt pilattua sitä. Mietin se sen tarkoituksena sille. Katsotaan tämä kaunis hetki. Kaunista. Oh my god! Mitäkö me nyt taas? Onko tämä kivaa taas? Tämä on tosi hauskaa, tämä on tosi kivaa. Hello! Ei täällä tänään! En suostu! Hetkinen! Mitä helvettiä? Hetkinen, come back here, Spy! Mä olen saanut tarpeeksi backsteppaajista tälle päivään. Minne menit? Minne menit senkin kierro pieni paskiainen? Aterior! Come back here, you little shit! Ei välitetä. Keskitytään salkuntoimittamiseen, Please! Hyvä! Saimme edes yhden salkun toimitettua, mutta me hävitään taas. Onpa tämä hauskaa. Tämä servo on epäreilu. Oikeesti ihan suoraan sanottu epäreilu. Koetamme yhden kerran vielä. Mutta jos ei onnistu, anteeksi kun on huono häviäjä, mutta vaihdetaan servoa. Tämä jakso vaatii jonkinlaista järkevyyttä puolille. Pidempiä taisteluita kuin alle jotain pari sekuntia. Oh my god! Tanssimas koot, paus, mä en painanut G:tä, miksi en painanut G:tä, mä olisin voinut tehdä tanssijainen kanssa. No eipä tullut tehtyä, niin minkäs teet, me ollaan skolterit. Ei täällä tänään. Ja kuten sanoin, vaikka näemme, että voimisimme painaa H:ta ja ottaa aseen, me emme ota sitä käyttöön. Me pelaamme tätä reilulla pelillä. Jos me kuollaan ja löydetään ase, joka kuuluu tälle haamulle, jota me pelataan, me otetaan se käyttöön. Mutta jos on joku toisen hahmo, joka on ase, joka me löydetään, niin me ei vaihdeta hahmoa, vaan pelaamme tällä hahmolla ja toivomme, että saamme sellaisen ennen jakson loppumista. Jaksojen pituuteni vaihtelevat välillä, riippuu tietenkin hahmosta. Pyrin nyt Heavyllä pelaamaan mahdollisimman paljon nytten. OMG, heti menetettiin salkkunoille. Oh my god! Me löydettiin täydellinen kohde. Oh my god, ei! Älä huomaa mua, please! Älä huomaa! Yes! Yes! Me tehtiin tautti, niin sitä pitää! Oh my god, minä tein virheen. Mutta hyvä, että saimme korjattua sen. Ensimmäinen tautitappomme tänään! Hei mania! Tiedän, että se on vituttaa, mutta hei bitches! Apua! Apua! Haulikko häviö! Skout ei tykkää, apua! Ota salkku, vie se turvaan! Apua! Meit helaa! You motherfucker! Ei! Minut tapetaan! Please! Juokse senkin läski! Please! Mä kuolen kohta! Ei! Oh my fucking god! Ei taas tätä! Me hävitään taas! Ei kun ei hävitäkään, meillä on vielä toivoa, nyt suojellaan salkkua! Ei tänne tänään sekin jummalta pako! Ei, pahoitteen, ei merikkiä tänään! Oh my god! Yes, hyvä engineer! Tulet puolustamaan tätä salkkua! Porukka lähtee pois! Pula siitä lähtee pois porukka! Nyt me voidaan selvitä tästä, nyt me selvitään! Pelaa! OMG! Pahuus, mä en nähnyt, että mistä hän tuli. Hän kulkee takapäin. Scoutit on todella vikkeliä. Ja hyvä, että laitat sentrin siihen, mutta sentrin laitetaan tänne. Sitten tämän päivän kunnon vinkki. Jos olette ensineerejä, niin tuokaa sentriä sinne, missä salkku on, jos sitä ollaan liikuteltu, että se on turvassa. Minisentrit ei suojaa niitä paljon, koska ne tuotaan hetkessä. Siksi, jos on mahdollista, luottakaa isoihin sentreihin, mutta jos haluatte olla hyökkääviä, luottakaa pieniin. Mutta pyrkikää puolustamaan tai valvomaan teidän sentriänne ja avittamaan häntä sitten vihollisten tapauksessa. Muuten siinä käy aika hassusti. Yes. Mitä? Kuka siellä tulee? Täällä ollaan Heavy. Me liikutaan niinku Moonlight Jagger. Niin, engineer. Thanks, Mac! Oh, noin! Mukava kaveri tämä engineer. Menkykää tähdestä. Hello! Ei tänään! Oh my god. Hello, Pyro! Hänellä on kuolevankello. Spylla on kuolevankello. Nyt pitää olla varovainen. Hän tulee varmasti jostain vielä esille. Mä tunnen sen. Mistä päin sitä tullaan? Ei tulla ainakaan sieltä, ei tulla ainakaan täältä. Minne sinä menit sen pieni paskiainen? Ei tänään, skoutit. Ei tänään. Mä en anna teidän mitään paa ystäville, niin katsele fucking Spy. Se on se sama Spy, joka nähtiin vähän aika sitten. Kuoleman kello on ärsyttävää. Spyta vastaan Heavyllä ei ole paljonkaan mahdollisuuksia, koska Spyt on paljon nopeampia. Eli Heavylle vinkki. Muistakaa, Heavy ei ole maailman nopein kaveri, mutta hänellä riittää voimaa, mutta teillä pitää olla refleksejä. Ja pidätellä, tai pitää huoli, että teidän taakse ei pääse kukaan, että valvota takaosanne jatkuvasti, koska muuta olette pulassa. Koska Heavy ei pääse karkuun vihollisia tavallisen aseen klassikoilla. Joten siksi olkaa koko ajan valmiina kaikkeen, mitä tulee vastaan. Kaikkeen. Viimeisen päälle pitää olla valmiina, kuulkaa. Okei, nyt lähdetään hyökkäykseen. Katsotaan miten käy. Oh sit, ei hyökätä, ei hyökätä! Homman nimi on tämä, että nyt tulee Medic, Pyro, Soldier-tiimi. Me ollaan kusessa. Please! Please! Tulkaa joku auttamaan! Täällä on hullu jo! Niin! Kuole saatana! Okei, et kuole vaikka mä sain kritikalla läpi. Okei. Kiitos Medic, kiitos. Mennään! Nyt saan näyttää teille, että mistä hommasta on kyse. Hei! Hello! Tänne siellä! You motherfucking shit! Kukka ei hiivi takapäin nytten, mutta ei kyllä myöskään eestäpäin. Hän pääsi pakoon. Me tarvitsemme ammuksia, me tuotiin niitä ihan turhapäitä. Äkkiä nyt, me tarvitaan ammuksia. Ei hätää Medic. Mennään. Okei, Medic turvanamme, me lähdemme hyökkäykseen. OMG. Se tulee OMG! Ei! Sieltä ne tulee. They coming for me. Well. Te, Scoutko lähti yksin hyökkäykseen, en ois uskot, missä te muut ootte? Teillä ois ollut sentään vielä paljon paremmin, mä oiset voittanut. Pyro! Hello Pyro! Ei tänään mun kaverit tapeta sekin, motherfucker. Okei, katsotaanpa. Missäs päin maailman engineerejä kulkee nyt tällä hetkellä? Täällä on hyvä puolustus. Minisentri ja isosentri. Ei, me ei tarvitse huolehtia tästä puolesta ainakaan vähän aikaan. Okei. Katsotaanpa, mitä meillä on vastassa, jos hyökkäämme suoraan siltaa pitkin. Usein Heavyllä kannattaa liikkua ahve, koska olet hidas, niin olet helpompi maaliin taulu kaikille vihollisille. Esimerkiksi about snipereille. Paille ja skouteille, jos he pääsevät snikkaamaan taakse. Täältä saatte. Mä tykkään tästä asiasta, tää on niin paras, kollektiväärä. Oh yeah! Oh my god, minä kuolen. Hello, Pyro! Minä juoksen. Tai minä löntystän. Kyskys vain. Löntystän pakoon. En minä näe Spyta missään. Pakoon! Okei, ei jaksa. Me ollaan typeriä, me ollaan kuin jotakin. Fucking Pyro. Mistä sitä tällä kertaa? Hello! Yritätkö tappaa kaikki mun kaverit? Tulla koettelemaan mua. Ei tänään, sentri tappoi sinut. Ole hyvä ja aneele armoa. Okei, me hyökkäämme nyt sillä alta. Se on parasta tällä hetkellä, koska Heavy on vaikeampaa osua, jos viholli ei välttämättä ole nähnyt sinun kulkevan tänne. Tai ei näe sinua ennen kuin hän öylä. Kannattaa pitää varautua, että jos snipereita näkyy, että he eivät näe sinua. Tuo sniperin selkeästi näki, mutta hän ei ole iloinen nähdessään mua. Hänellä on jopa tuollainen upea haulikko. Ei kuulu, siis sniper. Missä olet sniper? Missä olet? Täällä on ystäväsi. Ystäväkumppanisi, lajitoverisi. Joo, hyvää työtä Spy. Teidän kannattaa hyökätä ryhmänä useimmiten, koska se on paras taktiikka. Hello sniper, sinäkö tulet? Et tule! Aa! Hullu! Mitä? Mikä sua vaivaa? Et sä pärjää meille! Hei! Kato! Minä liikun! Oh my god! Tästä tulee paataistelu! Me voitettiin! En tajua miten! Millä logiikalla! Mut sen mä tiedän, että me voitettiin, se on hyvä! Okei, nyt tarvitaan helaa! Äkkiä! Ai niin, hela! Minä tarvitsen helaa, kiitos! Okei. Toimii aika ovella sniper! Sen takia sniperilla teidän kannattaa pitää silmällä sitten. Tässä tulee sniperille pinkki. Kannattaa pitää myös sillan alapuolta välillä silmällä, jos teillä on tavallisen klassikkoaseet, koska vihollinen pääsee muuten helposti sniikkaamaan teidän taakse. Kannattaa pitää selusta aina välillä silmällä. Okei, täällä me ollaan. Oh my god! Juokse! Minä juoksen! Vitti, melkein sai meidät. Okei. Hello, soldier! Olemme ilkeitä. Bye bye! Lepää rauhassa. Rest in peace. What we have here? Mä kysyin, että what we have here? Missäs kaikki ihmiset olla? Minä ei tietä. Okei, hyökätäänpä uudestaan. Nyt on rauhallista, joten meidän kannattaa hyökätä. Meidän läsnäolo ei varmasti niin veikatakaan. Okei, aika loppuu kesken. Ei oteta riskiä, että me hävitään tämä. Mennäänpä puskan taakse piiloon. Me olemme Puska Jusseja. Tämä on kaikista paras piilo forever. Nobody knows. A nice guy. Only one knows this puska. Kyllä. On aina, joka tietää tästä puskasta. Tämä on minun paras piilopaikka, mikä minulla on. Pysytään turvassa. Ei liikuta tästä. Mä pelkään, että kuollaan heti kun me... Niin, otetaan asemia esiin. Oh my god. Huomaatko mua? Yes. Ei huomaa. Ollaan hiljaa paikallamme ja katsotaan mitä tapahtuu. Kulkevatko he meidän ohi? Tämä puska on aika hyvä paikka. Spykin menee tänne jatkuvalla syötöllä piiloon ja odottavat, että heille tulee näkymättömyyskello täyteen. Tää on siis Spylen vinkki. Tämä on yllättävän rauhallinen jakso. No ehkä siksi, koska on ilta ja vihollisia on vähemmän kuin meitä. Tuntuu vähän pahalta, mutta me pysytään nyt tällä puolella. Kiivasti. Näkyykö kukaan? Näkyykö? Ei näy. Pistää kiinni. Me olemme ninjoja. Liikumme yön pimeydessä. Hiiloimme puskan taakse. Toivomme, että selviämme. Hyvä! Mene! Mene, engineer, mene! Menkää! OMG. Ei ammuta! Se on paha virhe. Jos ammut täältä, niin vihollinen todennäköisesti huomaa sinut ennen pitkään, että mistä sinä ammut. Oh my god! OMG. Nice. Niistä pitää. Okei, missä täällä on tyyppejä? No ei näköjään missään tällä kertaa, joten epä vaihdetaan servoja ja katsotaan mitä tapahtuu sitten. Joo, sopiasti päättyy. 13 tappoa, 4 kuolemaa, 2 avustusta, lautauksia 1, puolustuksia 2 ja 2035 vahinkoa. Tää on hyvä. Vaihdetaanpa seuraavaan servoon. Tai seuraavaan double crossiin. Okei, no niin, nyt me päästiin double crossiin, jossa oli 18 pelaajaa, kun me niin valkattiin tää. Katsotaan miten paljon pelaajia nyt on. What? Se... Kaulista näin kävi ekassakin jaksossa, Scout-jaksossa. Joten vaihdamme servoa. Joskus käy vaan näin, että kun liityt peliin, voittaja tai vihollinen on voittanut jo tai sun joukkue ja sitten vaihtuu kenttä. Se on tosi hauskaa, eikä totta. Joten ei auta muuta kuin uutta yritystä kehiä toivomaan, että löydämme jonkun. Double Cross 20 pelaajaa. No mikä siinä? Let's go. Toivotaan, että tämä ei nyt ole päättynyt, kun me saavutaan sinne. Tämä kone on hauska, kun saa odottaa aika mukava tovi ennen kuin tämä hyppää eteenpäin. Mutta tämä netti liikkuu nyt todella nopeasti. Ekassa jaksossa liikkuu todella hitaasti. Jotenka siksi mä juon tänne välistä. Mutta tämä menee nopeasti, niistä pitää. Hyvä Tutkonen. Sä osaat homman. Mennäänpä punaisten puolelle taas jälleen kerran. Tää kaipaakin heviä. Aika paljon snipereita täällä tänään. Liikaa samanlaista klassikkoa. Koska täällä on liikaa snipereita, haluan huomauttaa teille kaikille pelaajille seuraavan asian. Jos teillä on mahdollisuus, jos näette tää puolellanne on enemmän jotakin hahmoa, vaihtakaa johonkin hahmoa, jota joko ei ole, tai joka on todella vähässä, josta pidätte, tai jolla osaatte pelata seuraavaa. Koska liikaa samanlaisia pelaajia, niin se vaikuttaa peliin lopputulokseen huomattavalla tasolla. Vihollisella on seitsemän täällä. Ei, me lähdetään pois, me lähdetään pois. Okei, myönnetään tää. Tämä oli surkea vaihtoehto. Ei, me ei vaiheta. Me pysytään tällä puolella. Me luvattiin, me tehtiin valaa, me pysytään tällä puolella. Kävi miten kävi. Okei. Parasta on jäädä suojelemaan salkkua. Hevillä on ihan hyvä sen takia syödä salkkuun, koska hän on ikään niinku sentri, jos niin ensineerit eivät ole tajuneet joko syntyä tai eivät ole tajuneet laittaa sentreä tänne. Siksi Hevinä kannattaa mennä puolustamaan salkkua, jos näet, että ensineerejä ei ole tiimissä, tai käydä tarkistamassa, missä ensineerit kulkevat. Okei. Meillä on salkku, meillä on mahdollisuus voittaa. Toimita se salkkusko, toimita, tuo meille voitto. Yes. Hekkinen. Miksi sä tanssit? Tähän ei olis kyllä oikein aikaa, hei. No, tanssitaan sitten. Hei, Spy. Hello. No, tuo oli odotettava. Älkää pelleikä, kun saatte salkun. Koska mahdollisuus, että kuolette, on todella suuri. Ja häviö tapahtuu teille. Tai te kuolette. Ei se ole kivaa, eihän. Okei, nyt me vaihdettiin sinisten puolelle. Täällä on kaksi ensineeriä. Okei, katsotaanpa minne he menevät, niin näytän teille esimerkkiä. Engineer rakentaa yleensä tänne, okei. Ja toinen engineer, mitä sinä teet? Näet hyökkäykseen vai? Ei kun, hänkin laittaa minisetrinsä tuohon. No, tässä kävi näin, että kaksi engineeriä on niin fiksua, että laitetaanpa etujoukkoihin setri, vaikka salkkukin kyllä voisi kaivata puolustusta. No, me ei välitä siitä. Nyt me vaan keskitytään puolustamaan salkkua. Katsomaan, että saammeko me tappaettua jonkun, joka yrittää napata salkkua nenämme edestä. Et ole vihollinen, aivan olet Spy. Razor etke. Hello, punainen puoli. Miten sä tonteit? Hän oli sun nenä eessä. No, hän on valmiiksi kuollut. Mutta siitä huolimatta. Mitenhän sen teki, että olikohan skoutilla vähän helaa? En ole aika näytäneen backsteppaavaa häntä. Voi olla, että se tapahtuu sivuutta ja pelisilmä voi vaihella. Että todellisuudessa hän varmasti sai ehkä sivuuta jotenkin sniikattua hänen taakseen. Sen takia kannattaa varoa hitailla klassikoilla Spyta, että jos jahtaat häntä, muistakaa, että Spyta pitää varoa eritoten kuin jahtaa, koska hän voi backstepata teidät milloin tahansa. Ja sitten te voitte vaan voivata sitä, miksi minä en ollut varovaisempi. Voi vittu, mä vihaan tuota tyyppiä. Ja sitten hän voi tehdä se teille uudestaan ja uudestaan, että ensin hän aiheuttaa teille mielipahaa tai ärsyttää teitä. Ja sitten niin tappaa teidät uudestaan ja uudestaan, jos ette opi virheestä. Nyt on tärkeää muistaa se, että muistakaa olla tarkkoina, kun pelaatte hevillä. Ja viholli ei pääse sitten niin niskan päälle teistä. Jokaisella hahmolla se kyllä pätee, mutta Heavy on kaikista hitain hahmo, joten siksi on tärkeää muistaa se, että ei ainakaan hosu liiaksiin. Sen jälkeen hitain hahmo on soldier. Oh my god, snipereita. Mennään katsomaan, voidaanko me tappaa joku. Tarkistetaan tämä alapuoli kuitenkin, että eihän täällä ole mitään teleporttia, dispenseri, sentri tai jotain vastaavaa. Ei ollut. Okei, mennään. Meidän pelaaja kuolee kuin kärpäsiä. No, minkäs teet? Hello. Ei tänään, Spy, ei tänään. Vai oliko se tänään? Ei, hän kuoli. Okei, katsotaanpa. Me vaan kävellään tässä peruspäivä. Okei, näkeekö sniperit meidät? Näkee meidät. Ei kun näki. Oh my god, näki. Mä myönnän. Please! Ei! Minulla on liikkeet! Ei täällä tänään! No myönnän tappio, niin mä häivin pois, Ei! Pahuus! Mulle jäi haulikko. No, ei voi mitään, Ja vaan on toivottava, että emme kuole seuraavalla kerralla, kun lähdemme hyökkäykseen. Tällä kertaa me lähdetäänkin konekyväärillä hyökkäämään. Eiköhän sillä saa jotain aikaiseksi. Okei, homman nimi on se, että viholliset ovat päässeet yliotteeseen meidän spawnista. Meillä ei ole pienintäkään mahdollisuutta päästä heihin käsiksi, kun he käpivät tuolla sniperien lempipaikassa. Sitten on ihan vaikeeta päästä käsiksi. Mä en tajua, että miten tää olisi mahdollista. Ja miten näin vaikeita tyyppejä voi edes olla tänään? Pitikö mun vaihtaa servoa? Oli pakko vaihtaa. Haluan katsoa, että miten tämä peli päättyy, jos pelaamme tämän loppuun asti. Tai melkein loppuun asti. Ei! Estikipomssia on minun viholli ja senterien lisäksi. Please! Älkää kämpätkö spawnilla. Please, soldier, häivy! Please! Fucking spy! Mä inhoan spyta. Vihaan kaikkia tyyppejä, jotka jää kämppimään tuolla tavalla meidän spawnille, tai siihen spawnille, jossa minä olen. No, ei voi mitään, se on vaan peliä. Katsotaanpa, huomaatteko te mut taas? Huomaat. Hello. Hello, comrade. Follow me. Joo, kiitos kun jahtaat mua. Kiitos. Kaunista. Sniperilla ei kannata lähteä jahtaamaan Heavyä, koska lopputulos voi olla aika mukava. Ja minun olisi pitänyt pelata vähän varovaisemmin. Okei, ollaanpa varovaisia. Nyt kun meillä on salkku, vihollinen ei suin pitää tietää, että missä me kuljetaan. Mutta me ollaan ninjoja. Me kuljetaan tätä kautta. Kuljemme tätä tietä, mitä kautta minä yleensä kulkisin. Hello! Okei, let's go! Kuka vei sen? Spy! Vihollisten spy! Ei! Tämä ei oo hyvä. Äkkiä ylös. Spy kuitenkin tulee tappaamaan. Please! Ei! Äkkiä pakoon! Please! Oh my god! Äkkiä tänne! Ei! Pan pois! Ei saa olla spy! Mä vihaan kaikkia olentoja, jotka näyttää spyta. Tai jotka voivat olla spyta. Mä inhoan sitä! Äkkiä! Vaihu! Spy! Ainut pelkoni. Äkkiä pakoon. Äkkiä, ei! Peijakas! Puhuksen! Hello, Spy! Kuinka monta Spyta teitä oikein on? Kuinka monta teitä kämppii? Lopettakaa tuo! Stop that! Nyt loppu tämä niinku spawnikämppäily. Ei näin. Missä sitä mennään? Ei näin. Okei, kato. Hello! Oh my god, vihollisilla on meidän salkku. Tämä ei pääty hyvin. Hello! Nyt loppu tämä nössöllä. Me hyökätään. Se on varmaa. Me ei välitetä siitä mitä meille käy. Hello! Taistele! Kiitos meni. Me tarvitaankin sua. Nyt hyökkäämään. Ei välitä mistään. Medic! Missä jäit? Sinne jäit. Seuraa meitä, Medic! Me voidaan voittaa tää! Me ollaan tiimi! Pahuus! Tuhoudu! Pahuus! Ei! Me hävittiin tää, mutta ei se mitään. Meillä oli hauskaa! Ja Spite sai tappaa meitä monta kertaa. No, minkäs teet? Okei, tässä oli tänään kertaan jakso. Toivottavasti tykkäsitte siitä. Muistakaa kommentoida ja tilata kanavani. Muistakaa seurata minua bloggerista ja Twitteristä. Ja ennen kaikkea, toivottavasti saitte jotain hyödyistä materiaalia. Seuraavalla kerralla onkin tämän tapaisen insinöörin vuoro. Ja hänen tarinattensa. Toivottavasti näistä vinkkeistä on jotain hyötyä. Seuraavan kertaan se olisi kuukausi sitten. Mitä sen nyt sanoisi? En mä nyt tiedä. Moro!